Hei, Patti Rallaa, se olisi Tupeke jo tässä ihan itse. Tässä olisi Kekellä uusi video ja tämähän on tehty yhteistyössä virtaisenkauppa.fi kanssa. Ja nyt oli sillä lailla, että tuli Keijolle painepesuri ja sitten oheistuotteet. Ne oheistuotteet mä jo unboxasin ja päästään milivaukeen töihin ton pesurinkaan, niin mennään katsoa, mitä sieltä tuli. No niin. Elikkä sieltä tuli painepesurin lisäksi tuli foam, no foam autonpesu spiitti irrottavaa vaikeammankin liikan. Tämmönen 5 litran systeemi. Sitten tuli tää paahdotinhässäkkä. Ja tähän on nämä adapterit, et saa pesuriin. No siinä. Ja sitten tää ämpäri, pesuämpäri. Ja täällä on tää sihti, että hiekat valuu tonne alle. Alle, ettei ne oo sitten harjassa ja tollain. Sebotteet ja sitten toi itse paketti, niin aletaan sitä avaamaan. Jodi, nyt mä laitoin pöydän päälle sen. Avataan tää sitten ja katsotaan, mitä täällä on. Onne. Mä taidan tehdä niin, että tosta vähän sitä auki. Noin. Sitten avataan tästä. Mä vedän vähän tota reunaa auki. Sillä lailla varon, että ei mene tohon lukua sun muuta. Ja varoo sitä, ettei vielä mitään letkua rikki, että saa tulla vähän. No, elikkä täältä on kahvaa. Vedetään tostakin vähän. Siinä ei tuolla on jotain, mutta noin, nyt saatiin vähän. Noin, ei oo liikaa viuto. Joo. Täällä on aluksi. Täällä on terassipesurin pää. Ja nähtävästi letkukela. Sitten käännytään. Siellä on terassipesurin vehkeitä. Kupongit. Kilkkeitä. Osia. Lisää osia. Sitten tässä on tää pesuletku. Kun mulle sanottiin, että tässä on paremmat noi kumiletku, että se ei ole, tää ei ole niin muovinen, tää on yllättävän kumisen olonen. Ja oliko tää 5 metriä, tietenkin voisi harkita sitä, että teetät tää pitemmän letku, jos tarvetta, mutta hyvän olonen, lisää kilkkeitä. Sitten itse mööpeli. Katsotaan muuta vielä. Hyötyä. Noin.
Läks, vedetään vielä vähän pussia auki. No. Eli tän näköinen mööpeli. Ihan hyvä näköinen sillä kattelee. Täällähän on pesuaine annostelijakin saa tänne sitten jos haluaa. Haluaa ja sit vaan kasata noita hässäköitä ja sitten pistuulen. Ja sehän on pikaliittimellä tohon tulee tuo letku, että ne on nykyään tollain. Ja sitten tähän saa sitten oikeassa kohtaa laittaa. Noin, niin saa sitten, tässäkin on. Kaikennäköistä lukkoa saa. On nappia kaiken näköistä. Ja sit saa terassi, pesuri ja saa siihen kiinni. Ja onhan tässä. Mä rupeen kasaa tätä, niin katsotaan minkä näköinen tää on kasattu, jos mä saan tän kasattu. Noin. Nyt olisi enää tämä, mihinkä tulee vesi sisälle. Onnistuhan se. Eikä jäänyt paljon ylimääräisiä osia. Yksi tulppa ja kaksi ruuvia. Nämä onkin vararuuveja yleensä. Nyt se olisi. Laitan. Oli hyvä uudella milvaakella tehdä. Laitetaan nää nyt pois. Sitten ei olisi enää kuin letkun asennus. Letkun asennus. Se tulee tänne toinen pää ja toinen tosta. Mutta sitten justi, että miten mä vedän sen tuohon kelalle, niin vetää tosta eka sitten ja tonne kelaan. Se menee tosta sisään ja tai tulee tuolta ja sitten kelaan. Et se on helppo. Mut tää oli tämmönen virtasenkauppa.fi yhteistyössä ja sitten alla mä laitan linkin tähän nimenomaiseen pesuriin. Se on ollut tarjouksessa ja uskon, että meille ihan passeli meidän hommaa, kun ei isoja tehoja tarvii. Ainakin oli edullinen sillä tavalla. Tuota ostaa kallista, kun sitten ei välttämättä sitä tarvii. Tämä on ihan kätevän ollen peli. Kiitos, että katsoit tämän videon tässä ja ei tähän mitään muuta kuin tärkeä juttu loppu. Muistakaa pitää itsestänne ja toistanne erittäin hyvää huolta. Moikka moi!